Eli pelataan Bravlia tänään Nanilla pari matsia. Aattelin pitkästä aikaa tehdä tämmösen videon. Nyt sitä tulee. Ottako on huono tähtäys. Sieltä saatiin jo superi. Mennään kubeet kerään. Tos kannattaa olla varovainen. Mä vähän säikähin tätä. Miksi hitosta mun karhu jahtaa mulle? Opeta karhu! Opeta pikkupentu! Okei, bully siellä. Okei, tolle Edgarille ei kannata ryppyillä. Paitsi mähän teen sitä. 2 HP. Miten voi niin vähästä jäädä kiinni? Varo! Ei nitaa! No niin, jes, kato se kuoli. Jee. Ja nita. Sun pitää nyt kuolittaa, sori. Sun piti vaan kuolla, sori. Ja säkin voisit ihan mieluusti kuolla. Ei. Et muuten lakita. Ei mun lagittaa ihan liikaa. Ei en tuu voittaa, joo mä tiesin. Joo, en tullut voittaa. En saanut vielä sijoille 3 pokaalia, niin pääsin taas sijoille. Huomenna tulee sitten megapossun avaamista. Katsotaan, että saataisiko paljon rare star droppeja. Ne olisi ihan hyviä. Kun on nyt se haaste, kun pitäisi saada 1,5 miljoonaa rare start droppia. Mehän ootuttaa toi kilpi häviä. Bam. Mä sain mun kubeet backi. Toi on jostain syystä kiva niinku rikkottu. Okei, siellä jää tommonen. Oho. Ei tullut nyt kilpeä tällä kertaa. Oho. Ei. Please stop. Niinhän se Nanikin sanoi, että please stop. Oh hell no. Ei. Mun on pakko. Joo. Eikö mä koitin vaan saada silleen suojaa. En mä koittanut tiimata. Ja ei kun ihan oikeesti. Ei kun mä luulen, että jos se olisi silleen säästänyt, mutta ei. Mut ihan sama olisi se heli, mutta oikeesti varmaan tappanut. Tai jos se ei olisi mua tappanut, niin en muuten varmaan tiimaa. Melkein jäin jo itse. Eiku, me pois. Kuule mä kierrän ja kaaran täällä. Että sinä kuolisit. Huti! Missä sit vielä? Kato mikä refleksi mullakin on. Kyllä sitä ei älä lakita ihan oikeesti. Mä vihaan tää lakitus. Ei mun nettikään pitäis olla surkea. Ei.
Okei, tuolla on varmaan se... Tuskinpa sillä sitä gadgettia, että se ottaa superin, mutta se ei laamaa. Tai mikä se on. Joo, mä tiesin. Silloin just se, että se näkee puskien läpi ja siellä on heli. Se haluaisi varmaan kostaa. Ei saisi tiimata. Te ootte noboja, jos te tiimaatte. Niinku jos mä sanon nobo, niin se on niinku nuuba. Viittinköhän käyttää? Okei. Taas mulla on semmonen taktiikka, että mä kämpin mahdollisimman kauan. Sitten mä menen tuohon stormiin ja käytän superisen, niin mä en ota niin paljon damagea. Okei. 4 tyyppiä. Joo, me päästään tässä matsissa ainakin siellä. Vai päästäänkö? En oo ihan varma. Okei. Joo. Tässä on turva. Bo on siellä, Shelly on tuolla. Lopeta. Mä en halua tappaa se. Tai se haluaisi, mutta viidi. Ei ku... Mitä jos järkeä mun on mennä stormiin? Okei. On tanojen tapella tuolla. Mä ootan mun parasta hetkeä. No sehän oli aika hyvä. Joo. No sehän oli aika hyvä. Joo, en tiedä. Ihan hyvä oli äskeinen matsi kyllä. Ei yhtään pahaa ollut. Ei oo ammo, okei, joo, toi kuoli. Oho. Oliko toinen kube, niin se Rikon kube vai? Pudottiko se oikeesti 2 kubea? Mä en oikein muista. Oh no. Fängi on vähän semmonen välillä no-skillut. Välillä vähän skilliä ja välillä ei. Se vähän on riippuu, mitenkä Fängillä pelataan. Kuule mä kiusaan sua, Bibi. Noniin. Nyt taisi riittää Bibin kiusaamiset siihen. Joo. Miten mä en ottanut stormista damagea? Toi oli sen verran pitkä. Että kerkes kyllä reagoida. Noniin. Joo. Toi oli aika pro kyllä. Ihan voisi antaa uploadeja. Okei, tuolla on joku. Okei. Mortis jää. Minä en. It's just one okei, Bea jää. Miksi tää stormin pitää olla meidän lähellä aina? Okei. Mä tähän. Okei, joo. No ei se mitään. Olihan toi aika kova. Joo, pelataan vaikka vielä tää matsi.
Kyllä mä haluan nyt superin ees, kun mä annoin sulle yhden kuben. Vitsi fängi. No mä en anna sulle superia, mutta sun pitää antaa mulle. No niin, kiitos. Mä lähden. Mulle riitti kyllä. Okei, tuolla on joku. Okei. Joku Miko ei siellä tykännyt oikein olla. Mitä? Okei. Toi taisi pelastaa, mutta en mä tiedä. Miksi vitsi sen fängin piti olla just tossa? Kyllä tuli semmonen sydänkohtaus tossa. Tää peli antaa hyviä sydänkohtauksia. Miten mä luulen, että tuolla on niinku yhden päästä, että se saa superi? En muuten varmana anna superi. Sä pölit mun kubeenkin. Oh fuck. Sori kaikki. Nyt se sai superi. Pitäisikö pelata varman päälle, että mä menisin tuonne stormiin? Vai? No fängi on siinä. Mä tapaan sut. Mitään ei osu ne pikkupallot siihen. Mä menen stormiin. Sitten, no ei ehkä vielä kuutiskaan katso. Ei, miksi mä teitä? No mä olin 5. Joo. No niin, eiköhän lopetella tää video tähän. Joo. Ensi videoon.